Hei, tervetuloa kuuntelemaan vastauksia yleisistä sopimiseen liittyvistä kysymyksistä. Minä olen Terhi Tella Visma-Signin markkinoinnista ja seurannani täällä tänään on juristi Elina Koivumäki. Tervetuloa mukaan. Kiitos paljon. Meillä on tänään käsittelyssä yleisiä kysymyksiä sopimisesta. Kysymykset on kysytty ja valikoitu Visma-Signin asiakaskunnasta ja otettu mukaan nimenomaan sen perusteella, että ne hyödyttäisivät mahdollisimman monta yritystä ja organisaatiota. Lähdetäänkö liikkeelle? Lähdetään, ja oli myös mukava nähdä, miten paljon niitä kysymyksiä oli tullut, että selkeästi sopimukset mietityttää siellä arjessa. Joo, kyllä vaan. Ja jos lähdetään ihan siitä, että kuka voi tehdä sopimuksen yrityksessä? Hyvällä kysymyksellä lähdetään liikkeelle. Ei lainkaan harvinainen kysymys myöskään näin juristin näkökulmasta. Eli välillä pohditaan tosiaan, että onko tällä henkilöllä oikeus allekirjoittaa tätä sopimusta. Ja meillä on 2 polkua siihen, että ketkä yrityksissä voivat sopimuksia allekirjoittaa. Ja heti, jos yhtiö on suurempi kuin 1 hengen pienyritys, niin siellä usein onkin enemmän kuin 1 henkilö, joka voi niitä allekirjoituksia tehdä. Eli joko allekirjoittaja on lakisääteisesti siihen oikeutettu, tai sitten on tämmöinen asemavaltuus-niminen asia, joka on usein se vähän kysymyksiä herättävä. Ja se tutumpi on se lakisääteinen oikeus, eli esimerkiksi toimitusjohtajalla ja hallituksen puheenjohtajalla tai jäsenillä on suoraan lakisääteisesti oikeus allekirjoittaa ja edustaa yritystä. Ja varsinkin jos esimerkiksi kaupparekisteriin on sitten juurikin kirjattu vaikka, että hallituksen jäsen voi allekirjoittaa, niin se tulee sitten suoraan sieltä lainsäädännön perusteella. Samoin yritykset voivat antaa tämmöisiä prokuroita, eli voidaan kaupparekisteriin merkitä prokuristi nimikkeellä henkilöitä, kenelle on annettu virallinen oikeus edustaa sitä yritystä, eli allekirjoittaa sopimuksia yrityksen puolesta. Ne on ne tutummat. Mutta sitten se asemavaltuus, jonka mainitsin, niin se on siellä arjessa oleva ihmisen asemaan ja toimenkuvaan perustuva oikeus edustaa sitä yritystä. Ja se vähän vaihtelee sitten sen mukaan, että miten korkeassa asemassa siellä yrityksessä olet, kuinka iso se asemavaltuutesi on. Ja meillä on siitä paljon oikeuskäytäntöä juurikin, että miten isoja sopimuksia voi asemavaltuuden perusteella henkilö allekirjoittaa. Eli onko se pätevä vai voiko toinen osapuoli ikään kuin kiistää jälkikäteen ja sanoa, että tuolla henkilöllä ei olisi ollut oikeutta allekirjoittaa näin isoa vaikkapa asiakkuussopimusta tai tilaussopimusta tai muuta. Aivan. Ja siinä se tosiaan on tapauskohtaista harkintaa, mutta noin yleisesti ottaen se asemavaltuus muodostuu siitä asemasta, että mitä tyypillisesti esimerkiksi myyntijohtaja vaikkapa, niin minkä tyyppisiä asioita myyntijohtajan työnkuvaan kuuluu, minkälaisista asioista hän päättää, niin on luontevaa, että hän voi silloin myös päättää sen niin kuin liiketoiminta-alueen sopimuksista ja myös allekirjoittaa niitä. Joo. Eli 2 eri vaihtoehtoa, lakisääteinen oikeus tai sitten se asemaan perustuva asemavaltuus. Yes. Ja sitten jos siirrytään seuraavaan kysymykseen, niin täällä on sellainen, että milloin suullinen sopimus ei ole pätevä? Tämäkin on muuten hyvä kysymys, joka näkyy juristien pöydällä usein, eli mikä muodostaa pätevän sopimuksen. Ja siihenkin meillä on 3 eri vaihtoehtoa Suomessa. Eli sopimuksia voi tehdä pätevästi kirjallisesti, suullisesti tai jopa hiljaisesti, eli niin, että osapuolet vaan toimivat tietyllä tavalla, niin siitäkin voi muodostua sopimus. Ja monesti just nämä pätevyyskysymykset liittyy suulliseen sopimukseen, ja milloin se sitten ei olisi pätevä, niin vastaus on, että jos siinä suullisen sopimuksen tekemisessä itsessään on ollut jotain lainvastaista, on esimerkiksi pakotettu toinen siihen sopimukseen tai on pimitetty jotain olennaista tietoa, eli harhaan johdettu toinen siihen sopimukseen. Eli tietyllä tavalla voidaan vastata, että se on samalla tavalla pätemätön kuin kirjallinenkin sopimus, jos siellä taustalla itse sopimuksen tekoprosessissa on tapahtunut lainvastaisia asioita, niin se muodostuu sitten pätemättömäksi. Mutta heitän ehkä vastakysymyksen vielä sinullekin, Terhi, että mikä siinä suullisessa sopimuksessa voi lisäksi olla ongelmallista, jos vertaa kirjalliseen sopimukseen, niin osaatko sanoa? No ehkä en lähde arvelemaan. No se on juuri se. Se ehkä liittyy tähän arveluun. Se oli hyvä vastaus, koska silloin se on juuri tämä, että jos tuleekin ongelmatilanne, toinen kiistää, että emme sopineet noin, niin milläs näytät toteen suullisen sopimuksen, jos ei ole ollut todistajia huoneessa, että me 2 ollaan tehty se yritysten välinen sopimus suullisesti ja toinen myöhemmin väittää, että ei sellaista tehty.
niin silloin mennään just sinne arvelun puolelle, jolloin tämä on vahva syy myös sille, miksi me juristit suosittelemme paljon kirjallisten sopimusten tekemistä. Edes vaikka sähköpostikirjeen vaihtoa. Sekin on parempi, että se asia edes epämuodollisesti sähköpostiviesteillä vahvistetaan kuin pelkkä puhdas suullinen sopimus, jonka toteen näyttäminen voi olla todella vaikeaa sitten hankalassa tilanteessa. Ja sitten seuraavana kysymyksenä meillä on tämmöinen klassikko, joka aina aika usein nousee esille. Eli tuleeko kaikkien tahojen Suomessa hyväksyä sähköinen allekirjoitus nimenomaan lain näkökulmasta? Ajankohtainen kysymys. Jos ajatellaan sähköistä allekirjoitusta, niin sehän on aika semmoinen yleinen termi. Ja yksinkertaisimmillaan se voi tarkoittaa esimerkiksi sähköpostiviestin lopussa olevaa henkilön nimeä. Ikään kuin kun minä lähetän sinulle sähköpostia ja kirjoitan loppuun ystävällisin terveisin Elina Koivumäki, niin sehän on sähköinen allekirjoitus. Mutta se ei vielä vahvista sitä juridisesti lain näkökulmasta, että juuri minä lähetin sen sähköpostin sinulle. Eli siinä ei vielä tapahdu sitä henkilöllisyyden varmentamista. Ja tämän takia lainsäätäjä on EU-tasolla säädellyt näitä sähköisiä allekirjoituksia, että minkä tyyppisiä niitä on. Ja niitä on 3 eri vahvuustasoa. Ja niillä on niin kuin erilaisia teknisiä toteuttamistapoja, miten niitä tehdään. Ja tämä mainitsemani esimerkiksi sähköpostin allekirjoitus on se kevyin taso, jota kutsutaan siellä lainsäädännössäkin sähköiseksi allekirjoitukseksi. Että kynän sijaan kirjoitatkin, on se sitten kännykkäviestiin tai sähköpostiviestiin allekirjoituksesi, niin se sinänsä on sähköinen allekirjoitus, mutta ei vielä vahva, ei riitä tunnistamaan sinua henkilönä. Sen sijaan se kakkostaso, nimeltään kehittynyt sähköinen allekirjoitus, niin se on se hyvin tyypillinen, mitä Suomessakin yritykset päivittäin koko ajan tehdään. Varmasti 10 000 sopimuksia Suomessa hyödyntäen tätä kehittynyttä sähköistä allekirjoitusta, kuten Visma Signin kaltaista allekirjoituspalvelua, jossa se ihmisen henkilöllisyys todennetaan sillä siis pankkitunnuksilla, tunnistautumisella. Eli silloin tulee varmistus siitä, että ensinnäkin sen asiakirjan sisältö vahvistetaan tällä sähköisellä allekirjoituspalvelulla. Sitä ei voi muuttaa enää jälkikäteen, kun se on allekirjoitettu. Ja lisäksi todennetaan, että allekirjoittaja on juuri se henkilö, kenen nimi siinä on. Niin siitä muodostuu se pätevä sähköinen allekirjoitus. Ja sitten on olemassa vielä tämmöinen 3. taso, tämmöinen hyväksytty sähköinen allekirjoitus, joka on se kaikista vahvin taso, jota voidaan käyttää esimerkiksi Suomessa DVV:n, Digi- ja väestötietoviraston kautta sähköisellä henkilökortilla, tämmöinen varmenne. Niin se on se kaikista vahvin versio, jota vielä valvotaan ja säädellään ja arvioidaan tarkemmin, ja niissä on tietyt palveluntarjoajat, ketkä vaan saavat tarjota näitä kaikista vahvimpia allekirjoituksia. Mutta noin arjen sopimisen kannalta se keskimmäinen taso, se pankkitunnuksilla tehtävä sähköinen allekirjoituspalvelussa on täysin pätevä ja sallittu. Meillä on muutamia yksittäisiä sopimustyyppejä Suomen lainsäädännössä, missä vielä edellytetään kynällä paperiin tehtävä klassinen nimikirjoitus. Eli esimerkiksi erilaiseen kaupan vahvistamiseen, kiinteistökauppaan liittyviä asiakirjoja, olisikohan avioehto muistaakseni myös tällainen, missä on ihan paperille se nimikirjoitus, mutta niitä on hyvin vähän niitä poikkeuksia. Joo. Ja muiden sopimusten osalta siis sähköinen tämmöinen kehittynyt sähköinen allekirjoitus on täysin pätevä ja sallittu, eli toisin sanoen se pitäisi hyväksyä. Eli jos sitten arjessa joku taho sanoo, että no me emme hyväksy sähköisiä allekirjoituksia, haluamme nimen paperiin, niin kyllä siihen voi argumentoida takaisin ja kysyä tarkemmin, että mihin perustuu tämä, että ette hyväksy, kun lainsäädäntö sen kuitenkin hyväksyy suurimmassa osassa kaikista sopimuksista. Ehkä siinä on vielä vähän semmoista arkuutta sitten siirtyä sitä käyttämään. Jos ei ole itse esimerkiksi tottunut aiemmin käyttämään, niin ei ole vielä tullut sitä varmuutta siitä, että tämä on ihan yhtä pätevä ja sallittu tapa kuin se perinteinen. Ja tietyllä tavalla jopa voisi sanoa, että kyllähän se enemmänkin varmistaa sen henkilöllisyyden kuin se, että nimi kirjoitetaan paperiin ja luotetaan, että se on nyt sen allekirjoitus, mikä siinä seisoo siinä paperissa. Kyllä. Ja sitten seuraavana täällä kysymyslistassa on, että mikäli Oy puretaan nimenomaan vapaaehtoisesti, niin miten purku vaikuttaa tai mitä pitää ottaa huomioon toistaiseksi voimassa olevien tai määräaikaisten sopimusten suhteen?
eletään parhaillaan aikaa, missä aika paljon yritysjärjestelyjä tapahtuu myös velkasaneerauksia, konkursseja, yritysten lakkauttamista, kuten tässä kysymyksessä oli tämä vapaaehtoinen purkaminen, eli ajankohtainen kysymys tämäkin. Ihan keskeistä on ensinnäkin se, että etsii voimassa olevat sopimukset esiin ja katsoo, mitä siellä on sanottu yritysten purkamis- ja muista tämmöisistä yritysmuutostilanteista. Eli on hyvin tavanomaista, että yritysten välisissä sopimuksissa on otettu tämä asia huomioon. Eli siellä sopimuksessa tyypillisimmin lukee, että jos toinen osapuoli joutuu konkurssiin, velkasaneeraukseen, johonkin muuhun tällaiseen yllättävään tilanteeseen, joka muuttaa sen yrityksen toimintaa ja rakennetta, niin toisella osapuolella on oikeus kävellä siitä pöydästä pois, eli päättää se sopimus, joko irtisanoa se tai jopa purkaa se välittömin vaikutuksin. Eli se on hyvin tavallista, että siihen tosiaan jo varaudutaan. Toinen keskeinen kohta tämmöisessä purkamistilanteessa on selvittää, että miten mahdollisesti ristiriidat sitten hoidetaan. Eli jos sitten toinen osapuoli ei pidäkään siitä, että vastapuoli purkaa itsensä ja lakkaa olemasta, niin voidaanko me joutua johonkin vahingonkorvausvastuuseen? Minkälaiset ehdot siellä sopimuksessa on tästä? Ja tämän osalta korostaisin sitä avointa informaatiota, eli ei ole hyvä, jos tällainen purkutilanne tai muu velkajärjestely tai konkurssi tulee aivan niin sanotusti puun takaa sille sopimuskumppanille. Eli varsinkin tämmöinen vapaaehtoinen purkaminenhan ei ole mikään yhden yön päätös, vaan se on pitkä prosessi, johon on tultu, niin pitäisin hyvänä, että niin varhain kuin mahdollista, niin jollain tavalla sitä asiaa informoitaisiin toiselle osapuolelle, että nyt on tulossa muutoksia ja yhteistyö tulee lakkaamaan. Varsinkin jos on kyse vaikka jonkinlainen pitempikestoinen tavarantoimitussopimus, niin tuskin kukaan haluaa jättää toista osapuolta pulaan, ikään kuin sillä, että ilmoittaa, että nyt me purkaudumme ja ensi kuukaudesta asti alkaen emme sitten enää voikaan toimittaa tavaraa, niin ei ole kauhean ehkä semmoista hyvää yhteistyökulttuuria se. Eli tosiaan avoin kommunikointi on tässäkin asiassa aivan A ja O. Ja sitten jos mennään eteenpäin, niin seuraavana on kysymys, miten menetellä riitatilanteessa? No väistämättä tietysti yritystenkin välisistä sopimuksista syntyy riitatilanteita. Se on sanomattakin selvää, eikä niitä saada millään kaikkia pois, mutta oma neuvoni aina kaikissa erimielisyystilanteissa on se, että selvitä faktat. Eli monesti kun riita syntyy, varsinkin jos se syntyy yllättäen, niin tunteet lähtevät kehiin mukaan. On se sitten ihmisten välisiä kiistoja tai yritysten välisiä, niin saattaa tulla sellainen tunnekuohuja, että ajatellaan, että nyt tehdään jotain nopeita ratkaisuja, niin sitä en suosittele. Hätiköidyt ratkaisut myöskään yritysten välisissä sopimusasioissa eivät yleensä johda toivottuun lopputulokseen. Vaan todella suosittelen semmoista, että hengitetään hetki, pysähdytään tarkistamaan faktat, kaivetaan tietysti sopimukset esiin, siihen yhteistyöhön tai muuhun asiaan liittyvät muut tiedot, faktat, miten tähän erimielisyystilanteeseen on päädytty ja analysoidaan tarvittaessa sitten asiantuntijan avulla, mitä eri vaihtoehtoja meillä nyt on, kun riitatilanne on jo käynnistynyt. Eli se, että on tiedossa se, että mitkä vaihtoehdot on oikeasti realistisia, mitä tarkoittaa, jos etenemme riidan eskaloimisreittiä, mitä tarkoittaa, jos etenemme sovittelevaa reittiä ja niin edelleen. Minkälaisia juurikin vahingonkorvausriskejä esimerkiksi voi olla ja missä se riita toisaalta käydään, jos sitten riidassa mennään eteenpäin. Mennäänkö yleisiin tuomioistuimiin eli käräjäoikeuksiin vai onko välitysmenettely esimerkiksi sovittuna siellä sopimuksessa sitten riidanratkaisufoorumiksi. Ja toisen keskeisen asian nostaisin esiin on myös lisävahinkojen minimointi. Jos tulee riitatilanne, ajatellaan vaikka kotona analogisesti, että pyykkikone menee rikki ja vettä valuu lattialle, niin ensimmäinen tehtävähän on estää lisävahingot. Vedet kiinni, pyyhkeet lattialle, mitä ikinä. Niin sama neuvoni on yritysten riitatilanteissa, että ensin pysähdy miettimään, että millä saadaan lisävahingot stopattua. Ja sen jälkeen sitten tehdä tämä mainitsemani faktakartoitus, tilanneanalyysi ja toivottavasti sovitteleva neuvotteluehdotus ja kutsu neuvottelupöytään niin, että pyrittäisiin saamaan se riitatilanne kuitenkin ratkaistua neuvotteluteitse eikä siellä käräjillä. Kyllä. Ei ole kenenkään ensisijaisesti varmastikaan halu tai etu käyttää aikaa ja rahaa, resursseja pitkiin oikeudenkäynteihin tai välitysmenettelyihin, vaan mieluummin
neuvottelutie ja suht nopea reitti, että päästään taas keskittymään siihen ydinasiaan, eli liiketoiminnan harjoittamiseen ja eteenpäin viemiseen. Me ollaan päästy sitten oikeastaan viimeiseen kysymykseen, joka kuuluu näin. Onko jotain neuvoja ja suosituksia sopimusten rakenteesta, varsinkin tilanteissa, joissa on mukana toimialan vakioehtoja? Toimialan vakioehdot onkin hyvä myös ja ajankohtainen kysymys, koska ne lisääntyvät koko ajan myös Suomessa. Eli mitä enemmän tulee uusia yrityksiä ja uusia myös toimialoja, niin sitä enemmän havaitaan myös, että hetkinen, meillähän on niin kuin samantyyppisiä asioita ja samantyyppisiä sopimusasioita ja rakenteita, mitä tällä toimialalla tehdään. Ja on aika luontevaa, että erilaiset etujärjestöt ja toisaalta jopa valvontaviranomaiset ovat avuksi siinä, että hei, luodaan tälle alalle omat vakioehdot, jotka helpottaa nimenomaan sitä arjen sopimista, että jokaisen yrityksen ei tarvitse nollasta lähteä liikkeelle, vaan voidaan käyttää niitä vakioehtoja. Ja nyt kun kysyttiin, että miten ne kannattaisi sinne sopimukseen ja rakenteellisesti ottaa mukaan, niin oma suositukseni on sellainen, että tehdään tämmöinen aika lyhyt ja ytimekäs pääsopimus, usein se on esimerkiksi puitesopimus nimellä vaikkapa, missä määritellään ne osapuolet ja usein siellä on ihan tämmöisiä perustavanlaatuisia asioita, kuten maksuehtoja ja ehkä jotain vahingonkorvauskattoja, että mikä on maksimivahingonkorvausmäärä, mikä voidaan joutua maksamaan ja sopimuksen voimassaoloaika, irtisanomisehdot. Ja sitten nämä vakioehdot otetaankin sinne sopimuksen liiteosioon. Liitteitä on usein esimerkiksi hinnoitteluliite ja tiimin kokoonpano, ketkä siinä yhteistyössä ovat. Ja sitten nämä vakioehdot on aika tyypillisiä, mitkä on siellä liitteessä. Ja vaikka ne on nimeltään vakioehdot, niin se ei aina tarkoita, että ne pitäisi 100% sellaisenaan hyväksyä. Eli meillä on sopimusvapaus Suomessa hyvin laaja, jolloin osapuolet voivat myös päättää ja esimerkiksi sinne pääsopimukseen kirjoittaa, että kohtaan vaikkapa, että vakioehdoista poikkeavat ehdot. Ja sitten kirjoitetaan, että toisin kuin liitteen 1 alamme vakioehdoissa sanotaan kohdassa 5, tässä tilanteessa osapuolet sopivatkin asiasta näin. Joo. Niin se on aika tavallista, että sinne pääsopimukseen nostetaan ne muutamat poikkeukset, mitä sinne vakioehtoihin mahdollisesti sitten halutaan ja saadaan. Vähän siinäkin riippuu tietysti neuvotteluasemasta, että saako niitä omia muutoksia siihen vakioehtoihin läpi. Lähtökohtana ne vakioehdot ovat tietenkin hyvä asia, koska niissä on ollut neuvottelemassa niin kuin pöydän ääressä molempien osapuolten edustajia. Ne on ikään kuin semmoisia hyväksyttyjä kompromisseja, että niihin voi sillä tavalla kyllä nojata hyvin aika monessa tilanteessa. Ja siksi niitä käytetäänkin ja siksi niitä myös lisää tulee. Niin se olisi se oma neuvoni siihen, ja ehkä viimeisenä vielä, että jos kuulijat, katsojat eivät tiedä, että onko omalla toimialalla tällaisia vakioehtoja, niin suosittelen menemään oman toimialan etujärjestöjen ja liittojen verkkosivuille. Sieltä useimmiten löytyy ne, tai samoin sitten oman toimialan valvontaviranomaisten verkkosivuille, niin niissä kyllä monesti myös käsitellään sitten alan vakioehtoja ja annetaan myös lisää linkkejä ja vinkkejä niihin liittyen. Että tässäkin kannattaa ne faktat selvittää, että mitä vakioehtoja juuri meidän toimialallamme on. Kyllä, joo, hyvä vinkki. Meidän kysymyspatteristo on nyt käyty läpi. Toivottavasti nämä vinkit tekevät sopimisesta yrityksille helpompaa. Kiitos Elina asiantuntevista kommenteista. Kiitos, oli ilo olla mukana.